teillä, onko kulkuveli juttu muuta kuin tämä yksi paki? Juoksee jo. Palautettu kyti. Oi sa! Tuu kyytiin ajaa päälle. Let's not kill each other today. Are you sure? Yeah. Please. Mitä? Se meni no... Eikö mitä se meni? Saatana häyhänä heti aamu. Herran jumala ihan vieressä. Onks joku kello? Oh, jossain siellä. Pihu! Kattokaa! Se on helppoa. Need your love. 100. Toinen hedy. Siellä toisesta talosta ampuu minuun. Ui vii! There's guys! Guys, shout! Hit 3 times! 4 times! What the fuck? Die, bitch! 5 times! What the fuck? Oof, movie! I'm sorry! 6 times! Where are you? What yes, the fuck? Siellä voi toki olla jo Severni-porukat. Tunttia mielestä. Ja näin. Katoppa halavattu tätä. Ja haluan vaan katsoa. Eikä mitään. Clip that shit! Auto! Auto! Tällöin ihan hassuttelu. Sinne. Oho!